Heipä hei ja tervetuloa uudelle Tomina Far-videolle. Ollaan tässä ihan Oulun keskustassa. Tässä on Oulun linnan jäänteet, eli tämä linnan kahvila, Tähtitorni-kahvila virallisella nimeltään. Ollaan kirjasto ja niin edespäin. Mutta haluan kiittää teitä kaikkia, jotka klikkasivat sitä linkkiä, joka laitoin, koska siitä tuli kisan voitto kotia. Tämmönen muumi, mustikkasimaa pullo ja sitten tämmönen, kun pääsiäinen lähestyi, niin tämmönen Pokemon muna. Mutta onko se alkoholia? Ei se varmaan oo. Eikö joo? On tässä vähemmän kuin 0,2%. Mutta ei kai nyt ammattikorkea alkoholijuomia anne, niin ihan kiva palkinto. Sai siellä 2 muutakin palkintoa. Se piti oikeastaan laittaa 3 sivustoa, mä laitan vain yhden, niin mulla oli niinkö suurin kävijämäärä 1 sivulla palkintosta. Jollakin oli eri palkinto, että 3 sivulla yhteenlaskettu kävijämäärä ja niin edespäin. Joo. Vois käydä kävelle, että saa näyttämässä vähän tuo jäistä Oulua. No tosiaan tämä Linnansaari, eli Oulun Linnasaari. Oulun linna on ollut tässä. Eikö se ulkosuomalainen asu jossain tuossa Leverkusenin lähellä Saksassa? Terveistä vaan sinne. Pieni shout out, hyvä kanava. Täällä pikkusen pakkanen kiristynyt Oulussa viime aikoina, että talvi on tullut takas onneksi. Mutta ajattelinpa mennä tässä itse asiassa ei kummempaa, kun kuvaile vähän Oulua ja käy ainakin tuolla Pekurin kulman opiskelijaravintolassa syömässä seuraavana. Katselassa laittaa sieltä ottaa arvosteluvideota. Tämmönen tiistai-iltapäivä Oulussa. Ja tossa on tämä Pekuri. Se on aika lailla muuttunut tässä vuosien varrella. On käynyt siinä jo 30 vuotta ja nyt se on tämmönen entinen Stockmannin tiloissa, niin uusia liikkeitä. Ei muuta kuin sisään vaan. Joo, tänään nääkin toimii. Viime kerralla kävin tuolla syömässä, niin tuo viimeinen rullaportaat ei toiminut. Ja joku Ikean suunnittelutoimisto. Kyllä mä Stockmannista tykkäsin paljon enemmän. Kaikenlaista tämmöistä verorahoilla kustannettua Pekurin yhteisötilaa, tämmösiä tullut kaupallisten paikkojen tilalle. Ja täällä itse asiassa lukioaikana niin mulla oli semmonen kitaraduo kansaopiskelijan kanssa, käytiin lauantaisin soittelemassa tässä samassa ravintolassa. Se oli manettelaisille semmonen pieni taskurahan ansaitsemiskeino. Että 20 € sai aina siitä. Saanpas, että mitäs tässä on tänään. No, se selviää täällä sisällä. Hinta opiskelijaravintolassa 2,90, eli todellakaan hintansa väärti. Pepperoni pyttipannua tänään. Semmonen ero, että kauppakeskuksessa on filippiniläiset. Täällä on aika paljon suomalaisia spurkuja täällä ulkopuolella, mutta en mä nyt niitä kuvaa. Tässä käveli pari nuorempaa sukupolvea niin ohi. Käytettiin kuulokkeet saa huvikseen. Tämmönen uusi liike kun Ruotsista tullut tämmönen normaali tälle, jos tuolta löytyisi jotain elektroniikkaa. Juu, löytyi nämä kuulokkeet sieltä vihdoinkin, mutta älkää ikinä menkö sinne normaaliin liikkeeseen, koska siellä joutuu kävellä saatana kilometri. Jokainen kulma täytyy kiertää sieltä, joka tuotteen kohdalla täytyy käydä. Hyvä konsepti ruottalaisilla, ei siinä. Hyvä idea. Mutta mut se saa vaan ärsyntyneeksi lähinnä. Tässä kävin kerran tässä Pizza il Fornossa. Mainitsin tätä roomalaista pizzaa, mutta on ihan turkkilaiset pitäjät kyllä, että ihan kurdeja olivat.
Joo, tervetuloa vaan videon jatkolle tänne Kiiminkiin. Mä näytän, että vähän tarinaa tästä, mitä Filippiineillä on tapahtunut eilettäin tai tänään. Todella suuri uutinen, mutta ennen sitä täytyy mainostaa vielä tätä Startup-kisan voittoa. Anteeksi, on muutama ollut se alle jo. 4 ehkä. Muumi, tämmönen Sima ja sitten tämmönen Pikachu-muna. Eli te autoitte mun sivuston tämän kisan voittoon, joten kiitos siitä. Se on tämmönen leikkimielinen kisa, mutta siltikin kyselivät siellä semmoinen 20 henkeä opiskelijoita ja muita ihmisiä, että miten sä sait niin paljon kävijöitä, 300 viikossa, niin mun YouTube-yleisön avulla, teidän avulla. Sitten tuli kyselyitä sieltä, että näytäpä sitä sun YouTube-hommaa, että miten tämmönen toimii tämmönen. Sitten mä näytin ja selitin vähän sitä hommaa. Että kesti 3 vuotta rakentaa ja se tulee aika hitaasti se monetization, mutta kiitos teidän uskollisten katsojien, niin sain sen kuitenkin tämmöisen pikkuprojektin teidän avulla niin voittoon. Niin eikö se ole aika maistaa, minkä makuista muumi? Mikä se on siis? Sima. Englanniksi Bilberry Mead. Ja ruotsiksi Blåbärs mjöt. Okei. Tää on ihan tämmönen. Voitais saattaa happojakin jopa, kun tässä on tämmönen erikoiskorkki. Ja nyt sitten, joo. Eläkuohussa. Saakeli kuohu. Eikä. Voi se kuohu vähän. Oi saakeli. Sekä alkoi kuohumaan. Se on niin nuori vielä. Mustikka Simaa. 0,2%. Eipä tuoksu kyllä yhtään mustikalle. Semmoinen tiivis mehu, tiivisteen tuoksu. Ihan muumin verenmakusta. Oh. Kyllä tätä juo. Enemmän kuin niinku ihan perusmehua. En mä edes ennen nähnyt tämmöistä myynnissä, mutta hyvä valinta kyllä näillä järjestäjillä, että siinä Muumilaakson karttakin tässä. Oi ei. Joo. Valmistettu Tampereella suomalaisesta mustikkamehusta. Ilmanko se haisikin mustikkamehu. Joo. Tuo voi jättää tohon hautumaan. Shalang. Munaa mä ehkä nyt tässä syö, ja ei se muutenkaan soveliasta YouTubessa syödä munaa. Ja Pikachu vielä. Mutta on ylpeä näistä palkinnoista ja teidän ansiota. Joten ehkä aika mennä tähän uutiskatsaukseen. Rodrigo Duterte, kansansankari vai kansanmurhaaja? Yön pimeydessä Manilan lentokentän yksityisterminaalissa Rodrigo Duterte asteli kohti yksityiskoneettaan. Hän oli tottunut kulkemaan esteettä, mutta tällä kertaa häntä odotti joukko vakava ilmeisiä viranomaisia. Heidän kasvoiltaan paistoi hetken paino, pidätysmääräys, jonka olivat allekirjoittaneet kansainvälisen rikostuomioistuimen ICC:n tuomarit. Ei ollut mikä tahansa paperi. Ja tämä oli Filippiinien entisen presidentin ja hänen rautaisen valtakautensa loppu. Duterte ei tehnyt elettäkään vastarintaan. Hän ei huutanut, protestoinut, vain nyökkäsi hitaasti kuin mies, joka tiesi tämän kaiken joskus koittavan. Hänen katseensa kertoi kuitenkin kaiken. Tämä ei ole ohi. Hänet lennätettiin suoraan Haagiin, missä häntä odottaa oikeudenkäynti rikoksista ihmisyyttä vastaan. Oliko heillä välipysäkki Dubaissa kuitenkin? Syytteet koskevat hänen hallintonsa armotonta huumeiden vastaista sotaa, jossa tuhannet, ehkä 10 000 teloitettiin kaduille ilman oikeudenkäyntiä.
poliisit, siviilit ja jopa palkkamurhaajat saivat vapaat kädet. Duterte itse oli kerran sanonut, jos tapaat huumeiden käyttäjän, autat maata. Nyt nämä sanat kaikuvat ICC:n oikeussalin kiviseinien sisällä ja ne voivat muodostua Duterten kohtaloksi. Mutta Filippiinit ei ole valmis antamaan häntä pois ilman taistelua, koska Sara Duterte, hänen tyttärensä ja maan varapresidentti on jo ehtinyt syyttää pidätystä länsimaiden juoneksi. Joten television ruuduilla ja toreilla kaikuu Saran sanat, tämä ei ole oikeutta, tämän vallan väärinkäyttöä. Ja hän muistuttaa, että Filippiinit erosi ICC:stä jo vuonna 2019, eikä tuomioistuimella hänen mukaansa ole oikeutta viedä hänen isänsä. Mutta miljoonat Duterten kannattajat ovat siis lähteneet jo kaduille ja heidän huutonsa täyttävät yön. Ja on nähnyt kuvia myös Facebookissa, kynttilöitä ja nukkeja ja niin edespäin tuolla. Jotkut heiluttavat Filippiinien lippuja, toiset polttavat ICC:n ja YK:n symboleja. Semmoista hommaa. Mutta oikeussalin ulkopuolella odottaa toinen todellisuus. Surevat perheet pitävät käsissään valokuvia pojista ja tyttäristään, joiden elämä päättyy kylmään katuun. Ja oliko silloin Duterte presidenttinä? Kyllä oli, eräs äiti sanoo kyyneleet poskillaan. Mutta kuka antoi hänelle oikeuden leikkiä Jumalaa? Ja Duterten asianajatkaan eivät aio antaa periksi. He vaativat, että oikeudenkäyntejä ei edes pitäisi käydä, koska tämä on poliittinen hyökkäys miestä vastaan, joka teki sen, mitä muut eivät uskaltaneet. Ja hän kantoi vastuun, kun Filippiinit oli huumekartelien armoilla. Ja kuka se oli, joka kantoi vastuun, oli Duterte, koska Filippiinit oli luisumassa tai oli jo Meksikon tasolla, miten paljon huumekartelleilla on valtaa siinä maassa. Niin ne, jotka on Duterten puolella, niin on sitä mieltä, että Duterte puhdisti maan rikollisista. Ja ei sillä mitään hätää ollut, ellei sitten ollut rikollinen. Mutta nyt kaikki odottavat jännittyneenä, mitä Haagissa tapahtuu. Duterte istuu pian syytettyjen penkillä ja hänen kohtalonsa on kansainvälisten tuomarien käsissä. Hän on ollut presidentti, joka hallitsi pelolla, mutta nyt pelko ei enää ole hänen puolellaan. Ja tämä on silleen merkittävä oikeudenkäynti, tai esimerkkinä näille muille niin sanottujen yksinvaltiaiden oikeudenkäynnille, jotka on rikkonut tai tehnyt rikoksen ihmisyyttä vastaan. Ja kyllä silloin Duterte aikana kieltämättä tapahtui rikoksia ihmisyyttä vastaan, mutta siitä on kysymys tässä, että hyväksyykö Filippiinit sen? Filippiinien kansa varmasti hyväksyy sen, se piti tehdä, mutta sitten kansainvälinen yhteisö ei hyväksy sitä. Että se on tämmöinen ristiriita. Ja sitten ymmärtääkseni Duterte ei kuulu mihinkään näihin kaikista vaikutusvaltaisimpiin perheisiin Filippiineillä. Ja nyt tämä uusi presidentti Bongbong Marcos on sitten osa näitä Marcosin klaania, niin sitten Duterte tavallaan sille kostetaan nyt. Niin siinä on tämmöistä valtataistelua tietenkin. Sitten mä voin kertoa omia kokemuksia, miten mä huomasin sen, että Duterte tuli valtaa silloin. Se oli muistaakseni 2016 keväällä. Mä olin ensimmäistä kertaa Filippiinillä, tuli helmikuussa Filippiinille silloin. Niin silloin näkyy huumeiden käyttäjiä kadulla, semmoisia puolialastomia äijää pamputikko kädessä ja sitten oli folio siinä puolikkaassa pamputikossa ja poltteli siinä niin shapua eli metamfetamiinia. En mä tiennyt mitä se on se aine silloin, mutta kyllä mä äkkiä, niin kun en kysellyt silleen heiltä käyttäjiltä, mutta sain tiedä, että se on niin sitä metsiä. Ja sitten yhtäkkiä silloin toukokuussa muistaakseni, kun se tuli Duterte valtaan, niin katosi. Ihan kaikki vaan silleen, kadut on puhtaat, voi silleen, ei tarvitse varoa, että astuu jonkun käden päälle, jonkun tajuttomana siinä kadulla tai tälleen. Että sille siistiytyi paikat siinä Mango Squarella Cebussa, kun mä olin siihen aikaan siinä. Ja sitten muista Boholilla ajeli ympäri sitä Tagbilarania, niin
siellä oli tämä vankila oli niin pullollaan tyyppejä ikkunasta, tai ehkä se oli päiväsaikaa, ne halusi hengällä ikkunasta, mutta ne vaan silleen hei, vilkutteli sieltä, ja mä tiesin, että siellä on laitettu paljon vankila-ihmisiä viime aikoina, niin ehkä ne oli ihan typöitä näistä, että ääriä myöten täynnä ne vankilat. Mutta siellä oli muistaakseni tämmöinen systeemi, että jos olet huumeiden käyttäjä, niin sä voit antautua ilman seuraamuksia. Niin sitten on vierotus edessä, että ne oli jossakin koripallokentillä tämmöisen julkisissa paikoissa niin silleen, että oli siellä ja vierottautui ei mitään sitten vissiinkään. Mutta sitten jos oli huumedealeri, niin pystyi myös antautumaan. Ja sitten jos ei antautunut, niin sitten saattoi tulla kulauttaa. Tämmöinen tutoritta aikana. Ja silloin kun hän oli pormestarina Davaossa, niin silloinkin tarinoita, että miten hän kohteli rikollisia, että sen takia Davao oli Filippiinien turvallisin kaupunki hänen pormestari aikanaan, koska hän kuulemma henkilökohtaisesti heitti rikollisen helikopterista. Tää on kunnon Meksikon meininkiä mun mielestä. Mutta niin edespäin, että tämmöinen iso historiallinen käänne Filippiinien nyt, että entinen presidentti on lennätetty Haagiin. Ja ihan Filippiinien toimesta, että Markus sanoi televisiossa, tämä uusperässä Bonbong, että meidän täytyy noudattaa tätä pidätysmääräystä, koska Interpol ei auttaisi meitä missään Filippiinien rikollisten jahtaamisessa ulkomailla, jos me ei viedäisi Dutertea sinne Haagiin. Ainakin tämmöinen syy oli hänellä. Mutta joo, tällä kertaa. Kiitos katsomista. Moro. Okei, tuli tähän Sarkkaravintolaan, niin sitten tämä uusi kaveri tunnisti mut täältä, että Matti tuli tiskille, että oot sä. Mukava tyyppi. Ainut melkein mitä mä seuraan YouTubessa. No hei, mutta Matti, mitä sä teet Oulussa? Mä asun täällä ja mä oon niinku etätyöläinen tavallaan, mutta niin mä oon niinku tavallaan monessa tekijänä täällä, että kesän sauna Tuira. Joo. Ja myös tervetuloa tänä vuonna meille Oulun kuninkuusraveihin Äimärautioon. Ja avantouimaan. Ja avantouimaan, niin mä toimin tarvittaessa vaikka teidän henkilö. Mikä sun firma oli se? Tai tämmönen? Mulla on tällainen kuin toiminimi Luontomahti. Niin joo. Mä takaan teille, jotka tulee tai ottaa Tommin kautta muuhun yhteyttä, niin pääsette varmasti, mä upotan teidät luontoon kirjaimellisesti. Joo. Mä laitan tuon kuvaukseen tuon firman Tommi nimen. on lupautunut jo oleen pilottina, että niin. Voi ei. Pannaan toi nuori pieni poikani tonne avantoon. Joo. Tipataan se sinne. Nuori on, mutta en pieni. Mutta joo, kiitos. Mä laitan kuvaukseen tämä firman nimeen, niin ottaa yhteen tästä. Joo.